Sairaalaan tulee päivittäin potilaita, joiden tiedot eivät ole järjestelmissämme ajantasalla. Näin on usein myös lääkelistojen kanssa. Lääkelistan ajantasaistaminen on tärkeää, sillä virheellinen lista voi seurata potilasta yksiköstä toiseen, esimerkiksi päivystyksestä vuodeosastolle tai osastolta jopa kotiin asti. Joskus sairaalaan tulon syy saattaa piileä myös potilaan lääkityksissä. Siirtyminen lähetteellä toisesta toimintayksiköstä tai mukana tullut terveyskeskuksen lääkelista eivät vielä takaa lääkelistan ajantasaisuutta. Potilaan kotoa tuoma lääkelista saattaa olla yhtä totta kuin kirje joulupukilta. Lääkitys tulee tarkistaa aina e-resepteistä sekä potilaalta itseltään tai hänen omaiseltaan. Tarvittaessa ollaan yhteydessä kotihoitoon tai lähettäneeseen hoitolaitokseen. Lääkärin ei tule kopioida päivystyksen tekstiin ajantasaistamatonta lääkelistaa, sillä se voi johtaa harhaan myöhemmin, esimerkiksi vuodeosastolla. Lääkelistan voivat lääkäreiden lisäksi tarkastaa yksiköstä riippuen hoitajat sekä farmaseutit. Tarkistettuun listaan merkitään ajantasaisuus, jolloin tiedetään, että potilaan lääkitysasiat on jo tarkastettu. Näin vältytään päällekkäiseltä työltä. Hei, mä oon farmaseutti. Mä tulin tarkistamaan sun kotilääkityksen. Joo, hei. Onko sulla mukana oma lääkelista? Kyllä minä sen otin vaikka. Joo. Tämäkö se on? Tässä se on. Mä voisin oikeastaan tarkistaa tuolta e-resepteistä noi sun lääkkeet ja siirtää ne sieltä meidän listalle. Verta aina e-reseptien tietoja potilaan antamiin tietoihin. Asiallinenkin potilas voi unohtaa uudessa ympäristössä osan lääkityksistään. E-resepteissä plussan takaa näkee toimitusmerkinnät, jotka kertovat milloin ja millaisia määriä potilas on viimeksi hakenut lääkkeitä. Tämä antaa viitteitä siitä, onko lääke todella käytössä. Esitä mielellään avoimia kysymyksiä potilaalle sekä mainitse tarvittaessa lääkkeen indikaatio, joka helpottaa usein potilasta muistamaan, mistä lääkkeestä on kyse. Sinun omalla listalla näyttää olevan verenpaineen lääkkeenä tämä, missä on nesteenpoistolääke samassa. Mutta huomaan täältä e-resepteistä, että olet hakenut tammikuussa pelkästään valsartaania. Kumpi sulla on käytössä? No se tuo lääkäri mulle sanoo, että ei tarvii sitä nesteenpoistolääkettä enää käyttää. Ja minä hain niin se uuden lääkkeen, mutta sitten mulla oli jäljellä niitä entisiä, niin minä olen syönyt sitä vanhaa lääkettä vielä. Aivan. Mä voisin oikeastaan pyytää meidän lääkäriä sitten mitätöimään sen vanhan reseptin sieltä pois. Jos potilas ei jostain syystä kykene muistamaan tai kertomaan oikeita ottoajankohtia, ohjelmoi ne yleisten suositusten mukaan, esimerkiksi kortisonitabletit aamuun. Siirrettyäsi e-reseptit Eskon lääkehoitoon, poista lääkehoito-osion listalta vanhat käyttämättömät lääkkeet sekä esimerkiksi edelliseltä hoitojaksolta listalle roikkumaan jääneet lääkkeet. Muista kysyä potilaalta myös muut kuin suun kautta otettavat lääkkeet, kuten silmätipat, voiteet ja astmalääkkeet. Kysy myös itsehoitolääkkeistä ja käytössä olevista vitamiineista sekä hivenaineista. Muista lopuksi merkitä ajantasaisuus. Potilaan kotiutuessa muista, että ei riitä, että lääkelista on ajantasalla, vaan myös potilaan täytyy olla lääkkeestään ajantasalla. Kotiutusvaiheessa käydään läpi lääkemuutokset potilaan kanssa, ja mikäli lääkäri on lopettanut potilaan kotilääkityksiä, on vanhat reseptit hyvä mitätöidä e-reseptikeskuksesta. Potilaalle tulostetaan lääkelista mukaan ja lähetetään päivitetty lääkelista myös kantaan.